Tämän Arthur Wurfson Raw Eight-Rex, eli suomeksi raakalainen. Tänne elokuvan budjetti kautta box office tietoja mä en löytänyt, mutta mä löysin elokuvan Wikipedia-sivulta ainakin yhden asian, nimittäin tämä elokuva sai vuonna 1927 pienen elokuvan teatterikierroksen Yhdysvalloissa. Ja samana vuonna loppuvuodesta sitten tämä elokuva julkaistiin sitten jo VHS-kasetille Yhdysvalloissa. Julkaisija oli Westland Video. Itse asiassa mulla ei ollut mitään ongelmaa tämän elokuvan kanssa. Mä nimittäin tykkäsin tästä elokuvasta vanhasta sen takia, mitä tuo hirviö niin näyttää. Tuo hirviö on mun mielestä niin kuin coolin näköinen, sanotaan näin. Nimittäin tämä elokuvassa on mun mielestä saada enemmän jatko-osia kyllä erottomasti. Mut sääli. Tämä jäi tähän yhteen elokuvaan. Mä näin tämän elokuvan ensimmäisen kerran. Mitähän siitä nyt olisi muutama vuosi taaksepäin. Kaveri hommasi tämän saman DVDn ja se sit päätti, että se lainaa tämän leffan mulle. Mä pääsin näkemään tämän ensimmäistä kertaa tämän leffan. No, mä muistelisinkin, että mä tykkäsin tästä elokuvasta silloin ekalla kerralla. Edelleen on hyvin viihdyttävä elokuva. Tietysti joukon loppu olisi vähän niin kuin, mitä mä olisin tehnyt toisin, jos mä olisin ollut tänne elokuvan ohjaaja, mutta en ole, niin ei voi vaikuttaa asiaan. Mutta kyllähän tämä menee näinkin. Kyllä joo. Et siis elokuva loppuu sen sillä, että nyt tulee se spoilereita, että jos et ole kuulla, klikakaa video pois, kun mä lasken 3, 1. 2, 3. No niin, nyt on myöhäistä sitten syyttää mua. Elokuvan päähahmot, siis Howard Hallenbeck ja Ellen Hallenbeck, ne voittaa yhdessä ton raakalaisen. Howard Hallenbeck eka luulee, kun se pitää sosta kiveä kädessänsä, että se pystyy sillä kivellä sen voittaa, mutta se viimeistään, kun se kivi ei toimi ollenkaan. Ja sitten se luulee, että se on erehtynyt siitä kivestä, että siis, kun se kivi pitäisi olla niin kuin pysäyttävän raakalaisen. Mutta sitten se oikea pelastava enkeli saapuu kuvio, eikä Howardin oma vaimo Ellen tulee ja sitten se nappaa sen kiven käsinsä. Ja sitten yhtäkkiä sieltä kivestä tulee sellainen ihme, niin kuin valoilmiö, että sanotaan näin, jotain semmosia tulee, ne kierii sit niinku ympyrää ton raakalaisen kohdalle, sillä tavalla niinku raakalainen häviää sit niinku loppuversiin. No, semmonen niinku keskikokoinen kivi oli niinku se joku muinaisajan ase, joka pystyi voittamaan raakalaiselta. Just. Et miksei tois voinut kirjoittaa niinku tarinaa, että sillä pitää lyödä pää irti miekalla tai jotain. Sillä tavalla pystyy niinku niin kuin sitä hirviä voittamaan, mutta ei. Pitää olla tommosia niin kuin ihmekiviä, joka sisältää tai ihme niin kuin taikavoimia samarilla pystyy voittamaan hirviön. Morjes. Joo. Mut ihmeinen aika. Oho. Mut siis mä olisin kyllä tehnyt toisin, mä olisin ohjannut tämän elokuvan ehdottomasti. Mun mielestä se on lopussa vähän verisemmäksi kuin joo, mutta no, menkö nyt sit näin. Mutta kyllä mä niin tykkäsin elokuvasta niin kuin alusta saakka, kyllä joo. Ja siis tää raakalainenhan siis niin kuin tarinassa on niin kuin semmoinen selitys, että se on ollut maailmassa ennen Kristusta. Ja se tulee niin kuin takas maailmaan niin hakee omaa paikkaansa syrjättämällä Jumalan pois ihmisten mielestä ja olemalla niiden uusi jumala, siis tämä demoni. Ja se pystyy itse asiassa niinku, hypnotisoimaan ihmisen silmillänsä. Kun ihminen katsoo liian kauan aikaa sen silmiin, niin se ihminen hypnotisoituu ja tottelee sitten sen jälkeen kaikkea, mitä raakalainen haluaa. Esimerkiksi tässä on niinku yksi ei se ensimmäinen pappi nyt ainakaan, mutta se on tainnut saada sitten
sointia olka silmiinsä, mutta ainakin yksi poliisi sai, kun se katsoi raakalaisen liian kauan aikaa silmiin, niin punaisiin silmiin, niin se pystyy hypnotisoimaan sen poliisin, ja se poliisi tauto raakalaista voittaa muut poliisit sitten, kun se tiputti tai kasteli niin kuin bensaa niiden muiden poliisiautojen alle ja sytytti se sen jälkeen. Sitten se menee vielä ketään, se poliisi menee niin kuin, minä tein sinun vuoksisi. Just. Et mä en muista tässä alueessa kuin tuommoista, että toi pitää hypnotisoimaan silmissä avulla ihmisen. Sellainen. Mutta siis se halusi niinku periaatteessa, että ihmiset rupeaa hyväksyä hänet uutena Jumalana, eikä enää välitä siitä Jumalasta, mitä aina on useita tuhansia vuosia palvottu. Et sellainen. Näin mä nyt näin tämän asian. Tämä tappamispuoli tässä elokuvassa, kuinka paljon ihmisiä kuolee, niin ei nyt niin hirveän liikaa, mutta ei kyllä vähäkään. Nimittäin se, kohtuullisesti tässä porukkaa kyllä kuolee. Mutta raakoja tappokohtauksia tässä elokuvassa ei nyt niin hirveän pahasti ole. Nimittäin siis yöltä jätään tein käsi irti. Sitten tämä raakalainen, niin se pistää yhden ruumiin, roikkuu puusta alaspäin ja sitten se syö sitä kaulasta ja sellainen, mutta ei mitään se kummempaa. Et sellainen. Mutta se oli kyllä loistava kohtaus, mitä nyt on mun suosikkokohtaus, mitä kun tämä raakalainen, kun se on siellä asuntovaunun alueella tässä leffassa, se kaataa asuntovaunun kyljeltä. Aikamoinen hirviö. Pystyy kaataa sen tosta vaan kyljältä. Ihmiset on siellä vaunussa sisällä on vähän kuusessa. Varsinkin yksi äijä, kun se rupeaa ryömiä sieltä asuntovaunusta niin, tai ikkunasta ulos ja yhtäkkiä niin katsoo tällä ja niin huomaa raakalaisen olevan sen takana, niin silloin on ollut kyllä loistava niin tappokohta, kun se on yhtäkkiä ampasu niillä hampailla se äijän kurkku kiinni ja rupeaa sitä syömään. Mutta se on ollut, mut hitto kun ei tapahtunut sillä tavalla, se on kyllä tapahtunut kyllä jo. Mutta sääli kun ei tullut. Ne asuntovaunun aluekohtaukset, kun siellä oli useampia niin asuntovaunuja, missä oli ihmisiä, niin se kohtaus oli kyllä aivan loistava. Kyllä joo. Ja sekin oli hyvä, kun se yksi äijä tulee sen kiväärin kanssa, rupeaa ampua raakalaista, niin raakalainen vaan suuttuu entistä, niin me rupeaa juoksemaan sitä äijää kohta ja työntää se äijä jumalalta. Onko se asuntovaunun vasta muistaakseni? Saa nostaa se, että vittu, oliko se mulle? Tämä on mahtavaa. Voi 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 voi. Uhu. Ja ihmisen mä olin kyllä periaatteessa siitä kohtauksesta, kun tässä tulee niin kuin alkupuolella kohtaus, kun just kun raakalainen on noussut niin kuin alamaailmasta niin takaisin maan päälle, niin se menee sellaiseen niin kuin taloon ja sen irhaan sen talon isännän. Ja sitten se talon emäntä niin kuin sitten huomaa sit raakalaisen, se rupeaa lähteä sitä raakalaisesta karkuun, mutta se ei pääse kauhean nopeasti karkuun, se on aina raskaana. Ja se menee sitten sellaiseen huoneeseen piiloon ja se raakalainen tulee sinne huoneeseen ja sitten valivaa, että eikä sen saamari teorasta raskana olevaa naista hyvänen aikaisentään. Nimittäin mä luulen oikeasti, että se mennä teurastaa, siis se mennä syödä sen vauvan, mikä sen naisen maahansa, mutta ei tapahtunut onneksi, luoja kiitos. Mutta kun tämä elokuva Clyde Bakerin kirjoittaminen, mä en yhtään ihmettä, jos Clyde Baker olisi varmaan niin kuin ideoinut jotain sellaista tähän elokuvaan oikeasti. Sitten se on kyllä aikamoista. Niin tämä veikkaa, että 80-luvulla niin varmaan useampi on siinä vaiheessa sitten haukkunut Clyde Bakerin pystyyn, että miten kehtaa tehdä jotain tollasta. Mutta onneksi ei tullut. Mutta mä ihan perhana säikäinen, että meillä on tuolla, kun mä en muista, kun siitä viimeistä DVD-katselukerrasta, siitä oli nimittäin aikaa, muutama vuosi. Mä en muistanut ollenkaan sitä ekasta katselukerrasta, muuta kuin elokuvan lopputapahtuma, ei mitään muuta sen kumpaa. Ja ne asuntovaunualue kohtauksen, tai ne kaksi kohtausta, niitä oli itse asiassa sellainen. Ja tästä leffasta mä en niin siis tunnistanut ketään muuta kuin tämän päänäyttäjän, siis David Dukesin. Joka muita elokuvia mä en ole valitettavasti nähnyt, mutta mä muistan sen kyllä tuosta
kun se kävi vierailemassa tuossa Dawson Creek TV-sarjassa. Se oli nimittäin seitsemässä jaksossa mukana. Niin se on tässä pääroolissa. Ei ole ketään muuta sen tuttu ollenkaan. Hito sääli. Sääli homma, joo. Ja itse asiassa Raakalaisen näyttelijäksi alun perin haluttiin Peter Mayhew. Mutta ne ei sitten saanut Mayhew vielä sen takia, koska Mayhewin palkkapyyntö olisi ollut liian suuri. Niin sen takia ne päätti sitten, ne ottaa sitten tänne. Onko tämä nyt saksalainen kaveri, nimittäin, joka näytteli sitä Heinrich von Schellendorf. Totta, mä sanoin sen nimen oikein, mä en ole varmaan, mutta taisi varmaan sanoa, että päin helvettiä. Mutta kumminkin, se tommonen kaveri tuli niin kuin näyttelee sitten Raakalaista sitten tähän elokuvaan. Tämä Heinrich von Schellendorf, niin se ei tämän jälkeen musta näytellyt enää ollenkaan. Tätä Raakalainen se viimeiseksi rooliksi jäi kyllä jo. Mutta joo, se Peter Mayhew, joka näytteli siis Star Warsissa, siis Chewbaccaa, siis tämä alkuperäinen, viimeisin sen Chewbacca-roolihan oli siis toi, tämä Force Awakens-elokuva, oikein viimeisin, mitä mä nyt ainakin netistä katoin. Et se ollaan. Sen jälkeen sitten tuli suomalaisnäyttelijä sitten, joka otti sitten sen paikan sitten uutena Chewbaccaan. Mutta joo, tosiaan Peter Mayhew piti alun perin olla siis Raakalainen, mutta ne ei saanut sitä, kun Peterin palkkapyyntö oli liian suuri silloin. Siksipä juuri. Mutta tämä leffa kestää siis suurin piirtein 89 minuuttia. Pitempi totta kai jossain olla, kun mä en niin kuin nimittäin tykkää liian lyhkäisistä elokuvista. Mitä pitempi, sen parempi. Mutta tässä elokuvassa mä voin tehdä poikkeuksen. Tällä kertaa sanotaan näin. Tämä leffa oli siis kuvattu Irlannissa, jos mä ymmärsin oikein. Mutta mä en sitten tiedä, oliko toi elokuvan päätarina sitten tämä, no siis tämä paikka, missä oltiin, oliko se myös se Irlanti vai oliko se sitten Iso-Britannia. Vähän niin kuin meni kahden vaiheelle mulla. Kyllä joo. Ihan loistavaa elokuva, kyllä joo. Suosittelen tälle kaikille niille, jotka ikinä näin, että kannattaa kyllä katsoa. Valtiasi häiritsee tämä kansikuva, että siis olisivat käyttäneet vaikka sitä suomalaista kansikuvaa. Mä näin nimittäin netistä suomalaisen kansikuvan, mikä joskus VHS:llä oli nimittäin. Siis se oli mun mielestä paljon kuulimpi kyllä. Tämä ei nimittäin iske mun tämä kansikuva. Mutta tämä on kyllä hyvä tämä takakansikuva kyllä. Tuossa näkyy siis toi Raakalainen takana ja sitten täällä on tämmönenkin. Täällä takana on vielä sitä Raakalaisen kuva kanssa. Tää on siis sellaisessa nyt tossa. Tää oli hyvä näköinen, kun se on tällainen vähän niin kuin punkmainen toi hiustyyli ja sit sillä on hirveet torahampaat saamari. Iso kokonen ja sit se iso kokoiset kynnet. Mahtava kyllä suunnitelma niin kuin siis hirviöksi kyllä joo. Kyllä. Ei mulla ole enempää mitään puhuttavaa tästä elokuvasta, muutakaan sanottavaa mitään tästä leffasta. Siis IMDb-sivustolta, kun mä yritin katsoa ja löytää jotain, mitä mä voisin mainita, niin ei kyllä oikeastaan tullut. Että siis, en mä nyt voisi sanoa, että tämä siis Raakalaisen, siis tämä niin kuin sitä puku, niin se muuten tehtiin jossain oliko 14 päivässä, mitä mä niin luin. Se toteutettiin se aika äkkiä, sanotaan näin. Hyvin äkkiä. Ja Clive Baker itse asiassa vihaa tätä elokuvaa. Nimittäin kun se käsikirjoitti tämän kässärin, niin tämä lukee siis Clive Baker hate the film
While he wrote the screenplay, and it's mostly faithful to original story, joka on se uskollinen enemmän niin kuin alkuperäiselle tarinalle, eikä tätä näkään jonkun verran muuta tätä tarinaa, ja sen takia se vihaa tätä elokuvaa. He was very unhappy with some of the acting, and especially with Roy Drexler. Gore-like designs. Eikä joo, se ei tykkänyt siis, joo, siis tuosta, mitä Roy Drex loppupeleissä niinku näytti. Se alus totta kai, että se näyttää enemmän hirviöltä, joo, ja ison kokoiselta. Sen se sai menee läpi totta kai. Mut sitten tota, joku siinä sitten mättäs niinku tota, Clive Bakerilla tota, siis mitä toi Rex niinku loppuessa näytti. Ei tykännyt. Ja siis nimittäin siis toi, kun se ei tykännyt siis loppupeleissä niinku, sanotaan niin näin, kaikissa osa-alueissa, mitä tota, Raakalainen näytti, niin sehän päätti siinä niinku, tota, mennä ja tehdä sitten toinen elokuva sitten, hirviöelokuva kunnollisen, joka meni läpi siis hänen mielestään, joka oli hänen mieleisensä, nimittäin Hellraiser, et sellainen, joka tuli heti seuraavan vuonna. Eli kun tää leffa oli tullaseksi. Muistakai Hellraiser tuu 87 taisi olla. Tästä leffasta on siis Kino Lorberin tota, DVD-julkaisu, jos mä ymmärsin oikein. Ja siinä on itse asiassa ohjaajan kommenttiraita. Tässä ei ollut yhtään mitään. Tos ääli. Mä olisin itse asiassa halunnut kuulla niinku ohjaajan kommentoida, jos on vaikka ollut tässä, mutta hito sääli ei ollut. Että se on nähtävästi Jenki-julkaisussa, joo. Se ollaan. In Clive Baker's original story, Rawhead Rex was 9 foot tall demon with a face like rat meat. Se oli sellainen oli kuin se naama niin kuin se arkupäiväisessä tarinassa, mikä tota mikä toi kirjoittaja toi Clive Baker. Joo joo. Juu juu. Joo. Mut siis mä annan tälle elokuvan tähtiä 3,5. Kyllä tää oli sen verran hyvä kyllä mun mieleen. Ei ainakaan mua ruvennut häiritteitä elokuva. I have seen the future of horror and it's Clive Baker. Stephen King sanoi näin. No itse asiassa, tota, mä en ole erikoistunut Clive Bakerin ollenkaan, tota, mutta mä en ensin sillä lailla kirjaa. Silloin tällä joskus saatan ehkä lukasta, joo, mutta enemmän mä katson elokuvia. Mä oon elokuva hullu. Sillä se on. Että siis tota, kyllä mä sanoin, että Dean Knuts on vähän enemmän mun juttu kuin Clive Baker. Mä annan Dean Knutsin Phantoms, joka on itse asiassa mun suosikki elokuvia yksi näistä monesta. Ja oon jopa lukenut sen kirjan. Ja Stephen King, aina yksi mun suosikki, totta kai. Hopealuoti, Silver Bullet, lukenut jopa kirjan. Ja mun täytyy nyt sanoa, tota, kun joku ihmistä on yleensä aina sanoo, että kirja on parempi kuin elokuva. Mun täytyy sanoa, tota, että molemmat on yhtä hyvin. Elokuva sekä että kirja. Että sellainen, tää on mun mielipide. Niin ja sitten totta kai Stephen Kingin Maximum Overdrive. Ai ja se on niin loistava leffa. Ja itse asiassa mä teen siitä uusinta arvostelun lähiaikoina. Että se on tulossa. Että pistäkää nyt ylös. Että jos odotatte, niin on tulos, joo. Mun täytyy myös kirjoittaa itselleni ylös, että mä vaan nyt unohdan sitä jälkeen. Että sellainen. He's pure evil. Pure power. Pure terror. Kyllä. Hyvin voimakas vihollinen. Kyllä, ehdottomasti. Tuossa on hyvä heitto. Tota näin. Rohet Rex vastaa tota, toi. Mikäs tää nyt oli? Voi hyvänen aika parannut. Siis Nemesis, kumpi voittaisi taistella? Siinä olisi mielenkiintoinen kaikki kamppailu. Nimittäin mä pistäisin, että tasuri tulisi kyllä.
Nimittäin jos Nemesis rupesi riapottelemaan toistepäin, Torberg riapottelee Nemesis, se on aika paljon tasoa niin kyllä sen jälkeen, kun noin pistäisi nyrkkeilykehän. Selvä juttu kyllä, joo. Mutta siis tässäkin olisi mun mielestä hyvä idea niin kuin Hollywoodille, että mennään ja tehdä tästä niin kuin remake-versio, jos se vaikka sitten ampasisi kunnolla läpi. Mutta sitten tietysti amerikkalaisessa versioksi niin täytyy olla hyvin raaka sitten kanssa. Ehdottomasti joo. Ja tietysti Clive Baker pitäisi suostua sen siihen, jos Hollywood haluaisi tehdä tästä oman versionsa. Ja tietysti toi ei saisi toi raakalainen näyttää ihan ja miltä tahansa, niin mitä se pitäisi olla melkein lähes samantyylinen, mitä se on tässäkin kyllä ehdottomasti. Pikkusen vähän niin kuin muokata sieltä sun täältä pikkusen, mutta ei hirveästi. Et se on vaan. Mutta siis 3,5 tähteen. Suosittelen kaikille niille, jotka ikinä nähneet tuolle leffailta. Nyt sitten perjantaina, silloin tulee sitten The Blob vuodelta 1988 vai 1989. Mulla meni aina noin sekä, mutta se on niinku remake-versio alkuperäisestä Steve McQueenin Blob-elokuvasta. Joo, ja se tulee sitten perjantaina, se arvostus tulee. Painakaa tykkäys, nopeus tykkäys, että se arvostetaan. Painakaa peukkua, jos olet tykännyt, päätä sinne katsoja, niin nähdään jälleen perjantaina. Se on moro.